taas. Täällä on nyt Kalle ja Ali. Ja tietenkin Jonne. 3, 2, 1! Wow. Me ollaan nyt Kallen trampalla. Ja se on paljon parempi kuin mun. Siellä missä noi backfrontit sun muut on kuvattu. Okei, Ali vetää 3 backia. Nyt Kalle, joku hieno. Wow. Random flip! Hei, Ali vetää nyt random flipin. Hei, nyt joku filmatkaa. Eli mä oon tässä taas. Ei Jonne. Okei? Eli nyt siis mä vedän jonkun hienon. Mä en keksi mitä. Vaikka tämän.